Roope Niskanen huomenna paluu kaukaloon 5 kuukauden tauon jälkeen. Kauden ensimmäinen peli, kuinka hyvältä tuntuu olla taas pelaavia kirjassa? No totta kai tuntuu hyvältä, että pitkä huili taas takana ja harjoitellut ja kuntouttanut polvea ja hienoa tuntuu olla taas takana. No sulla näitä loukkaantumisia on ollut aikamoinen liuta. Kuinka raskasta se on kuntoutua ja palautua siitä vammasta kerta toisensa jälkeen? No onhan se on tietysti raskasta, että kun edellisen vamman olet saanut kuntoutettua, niin sitten tulee jotain uutta, niin eihän se ikinä helppoa ole, mutta se jääkiekko aina ajaa takaisin sinne punttiselle ja kuntouttaa ja takaisin pelikuntoon. No sä oot tosiaan sivusta seurannut tän kauden, miltä se peli on tuonne katsomaan sun silmä näyttää? No on ollut tosi hyviä jaksoja ja sitten on ollut vähän heikompia jaksoja, että ehkä se ailahtelevuus on ollut se suurin asia tässä kaudella. Et mun mielestä se tasaisuutta, että kun me pystytään pelaamaan hyvällä tasolla ja pelataan tasaisesti, niin voittoja tulee. No millaisia asioita sä pyrit tuomaan heti huomenna tuohon joukkueeseen? No varmasti sellaista luistelun kautta vauhtia ja yritetään muutama taklauskin antaa ja tästä fyysistä peliä ainakin alkuun ja lähdetään ihan simppeleillä jutulla liikkeelle. No Tuto vastassa se aina sytyttää Mestisklassikko edessä. Minkälaista peliä sä otat huomenna? No varmasti vauhdikas peli ja fyysinen peli ja aina ollut tiukkoja vääntöjä Tuto vastaan. Varmasti tunnetaan Kaukalossa myös. Millaisia asioita pitää tehdä hyvin? Tässä on 11 peliä runkosarjaa jäljellä. Kaikki tietää tilanteen, 2 pistettä matkaa viivaa ja voittoja tarvitaan joka ilta. Mitkä asiat korostuu nyt? No semmoset pienet asiat, kliseiset pienet asiat viivojen päällä ja kuinka huolella pelataan. Ja varmasti meidän pitää vähän yksinkertaista ja suoraviivastaa sitä hyökkäyspeliä. Ja tiukkaa puolustuspäässä, niin siinä mä luulen, että aika hyvät eväät jatkolle. Kiitos. Kiitos.